No niin, Riku ja Ville Vlogi taas täällä käynnissä ja tällä kertaa ollaan saatu todella arvovaltaista vieraa ihan talon sisältä, meidän compliance officer Kari Meleen. Kiitos. Joo, haluttiin Karia haastatella, oli hyviä blogikirjoituksia ja näinkin raflaavalla otsikolla 2019 mobiilimaksamisen vuosi. Onko se nyt tulossa sitten? No aika turvallista on sanoa, että se on tulossa. On sitä puhuttu pitkään jo. Tai niin kuin tuossa kirjoituksen sitten esimerkiksi kerran nostettiin aihetta esille 90-luvun puolessa välissä. Te olette niin nuoria, että ette muista vielä sitä aikaa, mutta monesti kehityksessä niin se hypetys saattaa olla aika lailla niin kuin varassa vaiheessa ja sitten tullaan tavallaan nostaa sitten siinä niin kuin, ikään kuin käydään huipulle ja sitten tulee se todellinen teknologinen haaste siinä, joka sitten vähän pistää sitä kehitystä hitaammalle tasolle. Mikä oli ensimmäinen semmoinen, mikä sä otit itsellesi käyttöön? Sä oot ehkä early adapter nyt tässä, mutta... Mä oon päinvastoin. Mä en missään nimessä early adapteri, okay. Että mä oon hyvin varovainen ja konservatiivinen niin näissä uusissa maksamisratkaisuissa. Kyllä. No onko se on nyt jotain mobiilimaksua? Mobile Pay on ollut itse asiassa aika pitkään. Ja se on harkinnut jopa, että mulla on iPhone, että otanko Apple Payn käyttöön vai niin. Sekin kuvastaa sitä, että jos minä, joka on alalla töissä, niin tekee tämmöistä harkintaa tässä asiassa, niin mitäpä sitten se tarkoittaa oikeasti sillä, jos ajatellaan niin kuin keskivertokuluttajaa ja sitä suurta massaa. Mm-hmm. Se on yksi semmoinen selittävä tekijä, että mikä sitten näkyy tässä, että tämä on ehkä hitaammin siihen hypetykseen nähden kuitenkaan niin otettu käyttöön. Mutta... Sitä on niin pitkään puhuttu ja odoteltu, niin että sitten tämä 2019 vuosi, niin onko tulossa jotain teknologioita, minkä vuoksi olisi niin tänä vuonna just ehkä tulossa oikeastaan? No, kuulostaa kliseiseltä, mutta kyllähän tämä niin älypuhelin levinneisyys ja puhelinten parantuminen siinä suhteessa tukee näitä ja mahdollistaa tämän. Samoin tietysti täytyy erottaa se, että puhutaan sitten, ehkä meidän Patreonin tapauksessa puhutaan monesti niin verkkomaksamisesta, onlineissa tapahtuvassa maksamisesta. Me tutkitaan kiinnostusta, se on enemmän meidän kiinnostuksen kohde, kun taas sitten niin. Saatellaan tuolla maksupäätepuolella tapahtuu myös kehitystä. Ja niin kuin tässä kirjoituksessakin taisi tulla esille, että kyllähän nyt niin kuin S-Marketin kassalla pystyy maksamaan ja puhelimella hyvinkin NFC:tä hyödyntäen. Se, että miten se tulee yleistyyn, että minkä ongelma se ratkaisee todellisuudessa, niin se on hyvä kysymys. Monesti se ongelmatiikka siinä kassavarassa liittyy siihen, kun puhutaan vaikka tämmöistä päivittäistä varakaupoista, että pitäisi saada se maksutapahtuma vaan nopeaksi, ettei saada sitä jonon purkua tehtyä tehokkaasti. Ja eihän tämä maksutapa sitä ratkaise. On olemassa nykyään niin kuin NFC-lähimaksukortit, juurikin tuli tämä lähimaksun rajan ylärajan nostaminen 50 euroa, mikä monesti, jos ajatellaan ruokaostoksia, on sellainen niin kuin kriittinen. Entinen 25 euroa oli vähän siinä ja siinä, että oliko sitten... Niin, kuin... niin siinä perheruokaostoksia välttämättä siihen 25 euroa. Kyllä, laajata, niin... nyt se saattaa olla, että se niin kuin, jopa niin kuin riittää siihen näin keskimäärin, mutta niin kuin sanottu, että se on jo sinällään niin nopea tapa maksaa sinne kassalla, se on jo ratkonut sen ongelman, ettei tarvitse enää näpytellä mitään erikseen ja ihmiset on ottanut sen hyvin käyttöön. Mä uskon, että Pohjoismaat on jonkunnäköinen, on tavallaan oma alueensa tässä suhteessa. Pohjoismaissa esimerkiksi Tanskassa voisi sanoa, että Mobile Pay on se vallitseva maksutapa, tai se on jo ikään kuin voittanut sen markkinan. Ruotsissa on Swiss. Suomi on hiukan vielä vaiheessa, tai oikeastaan alkuvaiheessa. Että täällä haetaan niitä asemia. Ja tässä nyt on kuitenkin pankilla on omia sovelluksia. Mobile Pay on tietysti tällä hetkellä itsenäinen, mutta on Danske Bank lähtenyt ratkaisu kuitenkin. Sitten jos ajatellaan näitä isoja teknologiajättejä, niin Apple Pay launchattiin hyvin tuossa jo 2017 joulukuussa, taisi tulla Suomeen. Ja kyllä sitä ainakin early adopterit käyttää, mutta ei se mitään valtavaa markkina-asemaa vielä. Niin, ehkä Suomessa. Niin. Sulla oli hyvä setti Saksasta. Mitä no joo, tämä oli mielenkiintoinen. Itse tänä aamuna juurikin luin tämän uutisen Saksasta, että siellä Apple Pay launchattiin 6 viikkoa sitten. Deutsche Bankin edustaja totesi, että nyt Apple Paytä on otettu käyttöön enemmän viikon aikana kuin Deutsche Bankin omaa mobiili. Maksuratkaisua on otettu koko vuoden aikana. Tämä voi johtua osittain ehkä siitä, että puhutaan nimenomaan näistä sovelluksista. Jos sulla on joku
muu kuin Apple Pay, puhutaan Mobile Pay tai Vivo tai joku muu Suomessa, se pitää ladata sinne puhelimessa sovellus. Apple Pay, kun se on iPhoneissa sisällä, se on laitevalmistajan pakottama tai valitsema tapa, niin se otetaan siinä ihan puhelimen käyttöönoton yhteydessä. Niin mikä tulee ratkaisemaan sen voittajan sitten tässä mobiilimaksutapojen niin kuin kilpajuoksussa? Mitkä on ne asiat, jotka se ratkaisee? Joo, tuossa aikaisemmin puhuttiin myös tästä niin kuin laitevalmistajien tai puhelinvalmistajien niin kuin tavallaan vallasta. Voisi sanoa, globaalisti niillä on iso vaikutus. Sitten kun ajatellaan Suomea tai paikallisia ratkaisuja, niin kyllä mä luulen, että se tietysti ne saattaa kuulostaa niin kuin todella yksinkertaisilta ja kliseisiltä jutulta, mutta se, että jos sä pystyt käyttämään sitä sun maksuratkaisua, se on monessa paikassa. Vaikka sulla olisi kuinka hienosti toimiva mobiilimaksuratkaisu tai sovellus, niin jos sä käy vaan sit siellä yhdessä hipsterikahvilassa, niin missä te käytte, niin se on varmaan teille hieno juttu, mutta se ei mulle ole muuten välttämättä juttu. Se pitää käydä kaikkialla. Kuluttajat tuskin haluaa, enkä minä ainakaan halua, ladata mitenkään montaa sovellusta käyttöön. Niin kuin tässä alussa juteltiin siitä, että mulla on tällä hetkellä yksi tämmöinen mobiilimaksusovellus itsellä käytössä ja mä harkitsen ehkä toista nyt. Saatan olla ihan tyypillinen kuluttajaedustaja siinä mielessä, että en mä halua käyttää niin useita sen takia, että mä voin vaan maksaa kaikkia. Nyt ainakin pohjoismaiden tasolla puhuttu tämmöisestä mahdollisuudesta, että pystyttäisiin harkitsemaan näitä, että nämä sovellukset toimisivat jotenkin riski, että on sitten Swiss tai Mobile Pay tai Nordea Wallet tai Vivo tai Vips vaikka Norjasta, niin ne toimisi niin kuin ristiin keskenään. Se olisi aika mullistava sinänsä, että olisi niin kuin myös ison markkina-alueen sitten tavallaan. Miksi tällaista harkitaan Pohjoismaissa? Mä näen sen sillä tavalla, että siinä ehkä niin kuin haetaan just jonkunnäköistä vastavoimaa näille isoille globaaleille teknologialle. Nämä globaalit ratkaisut on aina tietysti korttipohjaisia. Luottokortti, debit- tai kreditkorttipohjaisia. Sitten nyt tämä, kun sääntely, puhutaan PSD2, eli maksupalveludirektiivi2, niin siinähän tulee mahdolliseksi taas operoida sieltä suoraan pankkitilin kautta. Ja se, nähtäväksi se, minkälaisia ratkaisuja siihen liittyen sitten tulee. Mutta kyllä varsinkin suomalaiset arvostaa sitä, että pystyy niin kuin olemaan tietoisia koko ajan sitten omasta taloudellisesta tilanteesta. Ja suomalainen vierastaa vähän niin kuin velaksi ostamista kenties, niin se saattaa Suomessa ihan niin menestysratkaisu se, että on tilipohjainen, otetaankin tililtä niitä. Miten tämä, niin kuin, tämä mobiilimaksutapojen taisto niin kuin, tulee päättymään? Kuka tulee voittamaan? Miten te voittaa? Vaikka niitä kuinka hienoja sovelluksia launchataan ja julkaistaan, niin kuluttajat päättää ehkä osin laitevalmistajien tuella.